No tää on vankila, mikä kirjasto. Tää lehti tsekkaa, että onko tää ostamisen arvoinen. Joo. Mikäs lehti se oikein on? Jaa, oot sä kiinnostunut mun asioita? Kiinnostunut aika lievä ilmaisu. Meikäläinenkin oli aikoinaan aika kovnussi. Tuli rassattua jos jonkinlaista veijettä ja... En oo takalistoa. Mua kiinnostaa lähinnä noin koona. Tässä vaan saada joku oma peli. Ja onhan tollanen veiję aika iso ja musta tyttöjen sittamiseenkin. Niin ehkä. Onko sulla vielä joku mulla? Ai mulla ei ollut aikoihin. Pitäisköhän tässä vielä vanhoilla päivillä oikein innostua? Eikö HIV? Elämään tulee vauhtia. Mä tuun sun kyytiin. No. Naisia ovelle jonoksi asti. Ole kerrankin hiljaa! Nosta nyt äkkiä pois se lehti ennen kuin mä todella innostun. Jees, no hei, mulla Hei, sä saat mun asuman päälle, kun kerran ollaan. Nyt joita molemmat.